kaikkia näitä maita. Hello. No jos on menoja. Mutta mulla on vielä jaksaa mennä tässä jaksaisi. Mutta jos eikä tarvii, niin jututtaessa, niin antaa mennä. Joo, no. Oliko sä menossa tässä? Kyllä mä tässä kohta menossa, joo. Se aika paljon kuulumisia vai? Muuten, mitä se muuten, millä pelaat? PC:llä, kännykällä vai konsolilla? PC:llä sitä mennään. Sitä ei jaksa puhelimella tällaisia. Joo, sama juttu. Niin. Mut juu, mä pääsen sinun menemään. Mä Hampparin kanssa juttelen tässä. No joo, ihan sä vaan Hampparin kanssa juttele. Couple run so fast, couldn't catch it. Oh. Hide in the casket. Starring all the main attraction. Onko kysyttävää vanhaa autoa? Ei nyt oo mitään. Ei mitään. And I see it too. Oh my J. Kai nyt jotakin. Oh my days. And I see it too. Yeah. But anybody else you wanted to, I'm begging you. Hands off, Gabriella. Gabriella. Hands off, Gabriella. Back off, my fella. Okay. Gabriella, back off, Gabriella. En nyt hirveesti. But anybody else you wanted to, Ainoastaan Roblox. I'm begging you. Aika lailla. Hands off, Gabriella. Kahveli vai Hands off, Gabriella. Varmaan kauhuppeli. En mä nyt kaikkeen pelaa. Just like the sun moves under the covers. Hello, around now? Anything here, Kirsten? Like, ooh, could anybody else in control? Would you too? No. Oh well. Anybody else you wanna do? I'm begging Never mind. you. Hands off, Gabriella. Gabriella, hands off, Gabriella. Pakko mennä, koska on hyvä musiikki. Hyvä musiikki. Joo. Gabriella, back off, Gabriella. Cause ooh, could anybody else you wanna do? I'm begging you. Hands off, Gabriella.